Moikka! Tänään on 15.10. Mun piti jo eilen saada tehtyä tää video, mutta mä en päässyt sitä päivällä tekemään ja illalla mä olin sit jo niin väsynyt, että ei jotenkin yhtään niinku tullut sanoja suusta. Mutta maanantaina mulla oli taas psykan tapaaminen ja ADHD on nyt suljettu pois ja mä siirryn neuropsykiatrisiin tutkimuksiin. Jotenkin mä kuvittelin, että ADHD-tutkimukset on niin kuin koko se neurokirjo, mutta ihan hyvä tietää tässä vaiheessa, että sieltä vähän niin kuin suljetaan pois asioita. Se psyka ihmetteli mulle, että minkä takia näitä neurotutkimuksia ei ole tehty mulle aikaisemmin, että kun mulla on selkeitä piirteitä ja niissä lapsuuspapereissakin niin kun näkyy niin sanotusti todisteita siitä, niin mä vaan sitten sanoin, että no en tiedä, että kun mulle on aina sanottu, että on syntynyt kuolleena ja että minä nyt vaan olen vähän erilainen, niin siinä on sulle syy. Niin sit se psyka vaan jatkoi, että olisihan sulle niinku siihenkin pitänyt niinku kirjoittaa jonkunlainen niinku diagnoosi, että sulla olisi niinku koulu ja työelämä ja niinku elämä muutenkin mennyt varmasti niinku eri tavalla. Mä vaan niinku mielessäni ajattelin, että mä en voi sinne menneisyyteen palata ja muuttaa niitä asioita, että eikö se ole ihan hyvä, että ne selvitetään edes nyt. Mä en tiedä, olisiko silloin niinku edes tavallaan osattu ajatella niinku semmoista asiaa, että on niinku mitään neurokirjoa olemassakaan. Ja tosiaan eilen mulle sitten selvisi semmoinen asia, että mä en olekaan syntynyt ihan kuolleena, vaan mun ne jotkun APGAR-pisteet oli 2/7, mikä on mun tilanteessa tarkoittanut sitä, että mulla on ollut niin kuin happivaje, joka on kestänyt sitten ajan X. Mut näin ne tarinat elää, kun niitä vähän niin kuin lähtee. Se on se joku rikkinäinen puhelin, että kun niitä tarinoita puhutaan moneen kertaan, niin se vähän niin kuin
tulee semmoista enemmän draamaa siihen, kun kerrotaan se asia näin. Mutta siis menen sinne vielä niin kuin muutaman kerran on hoitajan tapaaminen ja sitten on mahdollisesti jo ensimmäinen lääkärikäynti. Mä sain hirveän kasan tommosia tutkimuksia varten papereita, joita on nyt sitten tässä täytellyt. Ja sitten mun pitäisi tuolta vuodesta 2009 lähtien, kun mun poika on syntynyt, niin kirjoittaa elämäntarinaa ihan niin kuin yksityiskohtaisesti. Ja mä taisin tästä jollakin videolla sanoa, että minä en niitä menneitä enää niin kuin muistele. Mutta nähtävästi se tuodaan sitten tällaisessa muodossa, että pitää oikein niin kuin kaivamalla kaivaa niitä vanhoja asioita. Mut mitä mä oon tossa nyt niinku vähän saanut kirjoitettua, niin mä huomasin semmosen kaavamaisuuden tavallaan siinä, että noiden työsuhteiden kanssa, että se on ollut hyvin semmoista niin kuin rikkonaista ja periaatteessa jokaisessa paikassa mun on ollut niin kuin vaikea olla, kun on tuntunut tavallaan, että mä oon niin erilainen kuin muut, mä teen asioita eri lailla kuin muut, mä ajattelen eri tavalla kuin muut. Ja jotenkin se, että sitten niin kuin tavallaan saanut kuulla siitä, että mä teen asioita tavallaan väärin. Niin sitten se on niin kuin aina tuonut sen verran sitä pahaa mieltä, että sitten on niin kuin päässyt kotiin, niin sitten on niin kuin itkenyt ja sitten se on pikkuhiljaa aina muuttunut masennukseksi. Kun ajattelee, että tai on ajatellut, että on jotenkin niin tyhmä, ettei osaa mitään, vaikka on niin kuin yrittänyt aina parhaansa. Ja sit kun on jotenkin niin semmonen kiltti ja haluaa niin kuin auttaa parhaansa mukaan, niin sitten ei välttämättä niin kuin tavallaan ymmärretä sitä, että no semmonen esimerkki, että kun mä oon ollut nyt tuossa siskolla töissä, niin sitten kun on sanonut vaikka, että no esimerkiksi, että ylitöitä jos tekee, niin niistä pitää niinku aina puhua niinku pomolle, niin sitten tavallaan siitä saa semmoista niinku tavallaan vihaa niskaansa, että kun puhuu silleen, mikä on oikein.
niin sitten tavallaan siitäkin tulee semmoinen paha mieli, että kun on niin herkkä, niin tavallaan se tunne, että ei kukaan niinku tykkää minusta. Ja sit kun ei ole ymmärtänyt sitä, että on niinku niitä neurokirjon piirteitä, niin sitten tavallaan vaan ajattelee, että no mä vaan oon tyhmempi kuin muut tai että mä en osaa samalla lailla kuin muut, että mun pitäisi tehdä se asia tavallaan niin kuin samalla tavalla kuin ne muut. Ja sit se aiheuttaa vähän semmoista niin kuin hankaluutta siinä, että kun on oppinut tekemään sen sillä omalla tavalla, niin sitten jotenkin niin kuin aina tulee se, että ei osaa. Nähtävästi siellä on näitä asioita vielä, mitä pitää läpi käydä. Kun tulee liikutus. Et jotenkin se, että kun aina on sanottu, että sä olet erilainen, niin jotenkin identifioituu siihen, että mä oon erilainen. Ja onhan mä sen huomannut, että mä ajattelen eri tavalla asioista. Mä teen asioita eri tavalla kuin muut. Mut jotenkin se, että miten se aina kääntyy niin, että mä tekisin niinku väärin niitä asioita. Tai että mä olisin jotenkin viallinen. Mihinköhän mä jäin? Niin, että se on aina kääntynyt tavallaan siihen, että mä olisin jotenkin viallinen, vääränlainen. Koska ne muut ihmiset tekee niitä asioita tavallaan suht samalla lailla. Ja mulla on ihan erilainen tyyli tehdä niitä asioita. Niin sit jotenkin on aina ajatellut, päätellyt siitä,
että minussa on niinku vikaa. Mut nyt jotenkin mitä enemmän tai kun on lähtenyt niinku selvittämään tätä asiaa, niin sen helpompi on tavallaan ymmärtää, että mun aivot toimii eri tavalla. Ja ne myös niin kuin kuormittuu eri tavalla. Et se, että on niin kuin moneen kertaan diagnosoitu masennus ja uupumus, niin et se ei olekaan ehkä sitä, että se olisi vaan se, vaan että kun siellä taustalla on ihan niin kuin joku selitys, niin sen helpompi mun on tavallaan käsitellä niitä asioita kun on se selitys siellä. Tämmöisiä uutisia tällä kertaa. Mä en enää muista, että sanoinko mä nyt sitä, että taisin mä sanoa. Ensi kerralla siis vielä muutamat hoitajan tapaamiset ja sitten lääkärille ja yritän rustailla tuota omaa elämänkaarta. Että vaikka tää on hyvin raskasta itselleen, niin jotenkin mä yritän ajatella sen niin, että tää vie koko ajan niin kuin eteenpäin ja palikat niin sanotusti loksahtelee paikalleen. Tähän loppuun mä halusin vielä sanoa, että näiden enkelinumeroiden näkeminen jatkuu. Nyt mä oon nähnyt 8 ja 9 tosi paljon. Että oikeaan suuntaan ollaan koko ajan menossa ja vaikka nämä päivät ei ole aina niin mukavia, niin silti mulla on aina se toivo siellä, se kiitollisuus siitä, että tää on niin kuin tää hetki on just niin kuin se, mistä minä olen kiitollinen. Ja takaisin ei ole paluuta. Mutta kiitos jos jaksoit katsoa videon. Voit laittaa kommenttia ihan mitä vaan. Yritän vastailla sitten, jos on jotain kysymyksiä.
me näemme sitten taas seuraavalla videolla. Moikka!